poissa, 4 Baximoni, 4 valjakkoa auton taakse. Runsaat 100 metriä on starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä 1, Manny Muscle pyrkii puolustamaan, mutta 3 Just Isos ulkopuolelta edelle. Kolmantena kohti kaaretta 2 Always Ready ja 5 Con Salvo asettuu parukkaan neljänneksi. Manny Muscle puolestaan heti toista rataa ainakin käy kurkkaamassa, kunnes vaihtaa takaisin sisälle. Saman ratkaisun tekevät 2 Always Ready ja 5 Con Salvo. Näin 4 hevosen lähdössä mennään nelijonossa kohti takasuoraa. Seppo Markkulan ohjastama 3 Justice Oz kärjessä. Takana 1 Manny Muscle ja 2 Always Ready sisällä kolmantena. Neljäntenä 5 Con Salvo. Ensimmäiset 500 metriä ainoastaan 14.0. Vauhti maltillista, kun noin reilut 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 3 Justice Oz kärjessä. 1 Manny Muscle seuraa, 2 Always Ready sisällä kolmantena ja 5 Con Salvo jonossa neljäntenä. Tarkkailutunnelmissa takakaarteessa. Siltä matkaa maaliin on 1300 metriä ja 3 Justice Oz johtopaikalla. Sitten vaihtaa Tommi Kylliäinen numeron 2 Always Ready kolmannesta sisältä toiselle ensimmäiseksi. Ja perään vaihtaa 5 Con Salvo. 1 Manny Muscle puolestaan pysyy johtavan takana. 1000 metriä täyteen etusuoralla lukemat ovat 17,4. Viimeinen kierros käyntiin ja 2 Always Ready alkaa kysyä vauhtia kolmoselta Just Isos. 1 Manny Muscle ja 5 Con Salvo sitten siinä toisena parina, kun kolmannen lähdön nelikko etukaarteessa matkaa mailin 8,5 metriä. 3 Just Isos kärjessä, 2 Always Ready ulkopuolella. 1 Manny Muscle johtavan takana ja 5 Con Salvo kyttää toisessa ulkona, kun tulee viimeistä kertaa takasuoralle. Ja vauhti alkaa tulla reilusti lisää. 2 Always Ready lyö painetta kolmoselle Just Isos. Kolmas väliaika 10,9. Tempoa tuli hurjasti lisää kolmannella puolikkaalla. Viimeiset 500 metriä käyntiin. 1 Manny Muscle johtavan kannassa ja 5 Con Salvo toisessa ulkona, kun mennään loppukurviin. 400 metriä matkaa maaliin. 3 Just Isos puolustaa. 2 Always Ready haastaa. 5 Con Salvo kärkkyy kiriin kolmannelle. 1 Manny Muscle on siellä 4, kun tullaan loppusuoralle. 3 Just Isos johtaa. 2 Always Ready haastaa rinnalla ja kolmatta iskee nyt hyökkäykseen 5 Con Salvo, kun tullaan loppusuoraa. Johtopaikalla vielä 3 Just Isos. Toisella 2 Always Ready on sitkeä ja kolmatta tulee 5 Con Salvo. 2 Always Ready runnoo kärkeen. Sitten Con Salvo, jonka ohittaa 1 Manny Muscle, joka tulee kovaa, ehtii toiseksi. Voittaja 2 Always Ready. Ready. 12.7 viimeiset 500 metriä lähdön neljä esittelyyn on aikaa 12 minuuttia. Tehdään sillä lailla, että Joonas, voit huikata sitten vahvistetun voittajan, kun sen aika on, mutta me voitaisiin tästä podiumilta puhua hetki Pauliina Rainon kanssa, eli Maskeit Match, teidän huipputaama, mitä kuuluu Massille? No Massille kävin eilen katsomassa, koska meillä oli tänään vuosikokous täällä Vermossani ja tein siellä vähän videoita ja kysyn kuulumisia. Ja siellä se on maha pystyssä ja odottaa Maharajasta toista varsaansa. Laskettu aika on heti juhannuksen jälkeen. No mitä kuuluu ensimmäiselle varsalle? Tuossa vaihdettiin sanan ennen haastattelu, että komea on. No komea on tumma mies hienolla valkoisilla merkeillä ja se, me kutsutaan sitä voitoksi. Se löytyy tuolta heppatietokannasta nimellä Magnitude. Ja on aika mainio tapaus ja ruvennut petraamaan, että se oli vähän semmoinen ruma ankapoikainen ja nyt se on aika rupeaa olla aika komea. Ja jos Massi jotain periyttää, niin se on se sen luonne. Eli tämä on semmoinen samanlainen seurustelija, että poika on seurassa ihan hormonihörhö, mutta se ihmistensä kanssa seurustelee ihan maailman tappiin asti. Vahvistetaan tässä välissä voittajaksi lähdöstä 3-2 Always Ready Tommi Kylliäinen tuloksella 14.2. Tämä oli Massi Stable lähtö. Teillä on tosiaan tänä vuosikokous, kuten sanoit. Minkälainen porukka teitä jatkoi Massi ympärillä? No ihan ihanaa. Eli siihen lähti se reilu 300 ihmistä, jotka maksoivat itsensä kaikki vähän kipeäksi siellä huutokaupassa silloin, joka oli kyllä vuoden kohokohta ja erittäin sitoutunut
kiinnostunut porukka, jollekaan on hirveän kiva tehdä erilaisia sisältöjä. Eli että meillä on nyt tulossa tässä sarja kakkaa ja karvaa talkoita Kvidiassa, johon osa porukka on ilmoittautunut tallitöihin. Ihan mahtavaa. Joo, ja hirveän hyvän tuulista sakkia. Ja tuossakin oli niin kuin reilusti yli 30 osakasta paikalla tuossa, ja langoilla oli vaikka kuinka paljon. Eli tosi sitoutunut, kiva, iloinen sakki, ja niin kuin tästä nyt näkyy, että täällä ollaan. Pauliina, sä oot tosi ahkera kimpanvetäjä. Kerro, mikä ravi hevosen kimppaomistamisessa on parasta? Mä luulen, että se on se sosiaalisuus ja sitten, että ne sekä kohokohdat että ne epäonnistumiset ja riskit voidaan jakaa. Eli kyllähän niin kuin kustannusrakenne alkaa olla aika ankara, varsinkin jos halutaan niin kuin huippuhevosiin kiinni. Ja silloin se, että voidaan jakaa ilot ja surut. Ja aika moni on saanut uusia kavereita tässä kimpassa, ja massi on todella kiinnostava ja hieno. Ja sitten ollaan päästy seuraamaan sitä Pekka Korven Tammatallin touhua, niin onhan se aika motivoivaa. Ja tänään pääsette onnittelemaan Always Readyä. Kiitos, että olette tullut paikalle. Kiitos. Always Ready esittäytymässä Massi Stable nimikkolähden voittajana. ML Stable Oy on omistaja ja kasvattaja. Espoosta Hannu Laakkonen valmentaja ja Tommi Kylliäinen ohjastaa voiton. Laura Laakkonen puolestaan hoitaa Always Readyn voittotulos 14,2. Lämpimät onnittelut. Kolmas peräkkäinen ykkönen Always Readyn taulu. Ja Massi Stable tosiaan onnittelemassa voittajaa. Sieltä saapuu Always Readyn ohjastaja Tommi Kylliäinen sekä sitten hoitaja hevosten taustavoimista Laura Laakkonen. Ensin hoidetaan someasiat kuntoon ja sitten saadaan Tommilta kommentti Always Readyn tämän päivän suorituksesta. Onne Tommi. Kiitos. Olitko huolissasi, kun jäitte johtavarinnan? No emme jääty, että kyllä me sitten noustiin siihen. Et halusit nimenomaan ajaa? No joo, ja se vauhti olisi mennyt sitten niin hiljaiseksi, että tämä on vahva hevonen, niin halusin antaa hevoselle mahdollisuuden. No nyt kun katsoo tässä herran outfitia, niin radan pinta kerkesi mennä tuommoisen pikkusen likaiseksi. Ei se ole likainen, että se sade teki ihan hyvää, että tuossa on hyvä hevosten juosta kilpaa. Hyvä. Hei Tommi, tänään ollaan aiheena on esikuvat. Kuka on sun esikuva? Åke Svanstedt. Joo, hyvä. Onnea Tommi. Kiitos. Otetaan Lauralta vielä muutama kommentti. Laura, tuu Mikko vaan sinäkin. Saatte olla vaikka molemmat tässä. Laura, kerro, minkälainen tyyppi Always Ready on? No, se on kyllä aikamoinen persona. Siinä on sopivasti ranskalaista, niin ne yleensä on aika persoonallisia. Että nyt kun ruunattiin, niin siitä on tullut aika paljon lepposampi, että semmoinen kärttyisyys on jäänyt pois. Jännitit sä, Laura, paljon radan varressa katsoa ja hevosten esiintymisiä radalla? No kyllä mä jännitän, mä oon tosi kova jännittämään ja en pysty katsoa lähtökiihitystä. Oon tuolla jossain puskissa ja omissa oloissa. Hei, lämpimät onnittelut koko teidän porukalle. Kiitos. Tulo järjestys 2 Always Ready, 1 Manin Masolla, 5 Konsalvo. Toto toki tuntee vain 2 hevosta. Voitteen kerroin 2.29, siellä kertoimet 1.13 ja 1.26, kaksari 1.99. Always Ready ja Tommi Kylliäinen vielä kunniakierroksia.